No niin, morjesta. Mä oon Arska RC ja tervetuloa uuteen videoon jälleen kerran. Pitkästä aikaa periaatteessa. Ei ole pari päivää tullut videoa. Syynä se, että mä oon nautiskellut tästä autosta. Elikkä siis tästä, mikä on tämän videon pääaiheena. Toi on se sama auto, Maverick Strada XT. Syynä on se, että miksi mä en käytä tätä samaa koria. Niin on se, että tässä on reikä. Mä oon kotipihassa. Hän veti sen verran komeen pompun katokautta ympäri. Niin siinä on syy, että miksi ei ole toi auto nyt seikkuri käytössä. Muuta kerrottavaa tästä autosta nyt tähän ennen kuin päästään itse videon pariin. Eli siis jonka aiheena on, että katsotaan auto läpi. Mä olin just mun kaverin kanssa ajamassa tuossa noin ja vedettiin vähän stunttailtiin ja ettiin muutenkin siellä, missä mä yleensä olen ajanut. Niin auton tuli hiukan damagea tähän varakoriin. Ei nyt mitään niin isoa, mutta tuosta saattaa tarkkasilmäisemmätkin huomata, että kori on hajalla. Kun se pitää tuosta takaa kiinni vielä, niin ei ole mitään väliä. Elikkä siis antaa olla toisin sanoen. Pohja. Siellä on kans vähän damagea. Tossa noin katkes tää palikka. Se ei vaikuta ajoon millään tavalla. Ja muutenkin kun mä meinaan tätä korottaa, niin se vähän tulisi tielle. Elikkä siis auto on muuten ihan ehjä. Ainakin näin päällipuoli. Mutta me katsotaan se tietenkin ihan pian videolla. Nyt tää vielä videon alkuun haluan sanoa, että Arska RC on nyt myös Instagramissa todennäköisesti. Loppuvideoon pitäisi tulla johonkin kohtaa tieto, että millä nimellä Arska RC on siellä. Niin sinne sitten vaan liittymään ja katsomaan RC-kuvia näistä autoista, mitä mulla on. Ja myös niistä, että mitä kaikki projekteja mä tuun tekemään, koska se rakennetaan RC-auto, niin se tulee siirtymään, se on ensi vuonna. Jossain kohtaa vähintään kesään mennessä. Että mulle riittää noissa näperittävää noissa autoissa. Ja nyt vielä tähän videon alkuun. Huomenna saadaan kuvattua unboxing video ja tiistaina saadaan kuvattua video, missä mä pistetään Maverick Phantom XP:tä ajokuntoon ja sit käydään joku päivä, otetaan ensi viikonloppuna, mä sovin kaverin kanssa jo, mennään mahdollisesti ensi viikonloppuna, jos ei ole kauheasti lunta, niin ajamaan näillä autoilla. Elikkä siis se on hauska päivä silloin tiedos. Eli mä otan kaikki 3 ajoa kunnossa olevaa autoa mukaan ja mennään ajamaan niitä. Ei sen kummempaa, mutta kun mä päästän teidät videon pariin, niin päästätte nauttimaan. Koska tää ei oo puhevideo kauheasti, tässä vaan timelapse ja that's it. En mä tiedä timelapse. Mutta mennään itse videon pariin. Elikkä. Vaikka tääkin video aloitetaan, niin tuttuu tapa meitä vaan tohon ja haen työkalupakin vähän kauempaa. On jo laiska äijä, että en mä joksi. En mä viitti. Tuohon alle lyödään 2 auton alkuperäisen rengasta, niin pitää edes vähän toki kauemmas, niin saadaan edes vielä vähän kauemmas. Nyt näkyy varmaan koko auto. Toivottavasti. Ainakin viime kerralla, kun mä kovasin tälleen, mä huomasin, että koko auto näkynyt, niin taas kodisukat irti. Mä tutkin yhtäkkiä, että onks tässä varakodissa minkä muunlaisia jälkiä. Ei oo ainakaan muuta kuin tuo perseemmä. Se on ihan omasta takaa otettu. Mä kaivoin siitä vähän liikaa pois, niin se on siitä irronnut. Kori on muuta ottanut kaikki hyvin kaikki iskut. Eli täällä on tää lipoahko sen takia, kun mä just tulin kotiin. Mä olin ihan just äsken ajamassa.
Ihan tuoretapaus. Tässä mun lipopussi on. Jaha. Lipoakku on tullut vähän kuollut nämä kiviä täällä alla. Juu. Mennäkään sekunti. En mä teekään mitään vielä. Ajattelipa sitten, että huomenna voisi siivota siinä ennen kuin lähtee kouluun. Ehkä. Nonni. Elikkä siis, mitäs mun rengossa on täällä näin? Voi perhana, kun mä ajetan noin viestit pärinän pyölle. Saakeli. No, mä se hiljaa. Otetaan renkaat pois ja sitten. Onks mun muuten? Jaha. Tässä damakin. Wait a minute. Wait a poliit. Perkele, irtoita saakeli. Jaha. Terve. Eikö oot tulossa sieltä pois? Jaha. Tää puuttuu kokonainen osa. Upsis. Uptit. Puuttuu pieni palanen siitä. Mä korjaan tämän, jos mä löydän vaan osan. Sieltä puuttuu tommonen pikkunen tommonen harmaa, mikä tossa on. Puuttuu siitä. Vai onko se toisella puolellakaan? Molemmin puoli. Luulis ainakin. Katsotaan. Sielläkään. Tää on vielä enemmän tää ulkona. Aha. Oma lauke. Oliko enemmän damakea kuin osattiin arvata? Naurettiin vaan kaverikaan, että ei tullut pahasti ainakaan damakea. Meni vaan pohjasta vaan muutama osa. Jos selittäisikin, että yksi toi etupää on vähän hävinnyt. Tässä takapäin. Siellä ei ole mitään tollasta. Eikö se näyttää, että siinä täytyisi olla sellainen? Olisi käynyt kyllä ohraleipa, jos tää olisi lähtenyt täältä kokonaan irti. No. Olkot. Ei se niin paljon haittaa. Niitä ei kyllä enää löydä, ne on siellä. Oho. Epäota minun heinää. Jaa, minun heinää saakeli. No, meillä on autosta renkat pois, eli siis nyt, mitä mä nyt teen, niin mä en sitten, että miten tää tässä onnistuisi. Mä otan. Mä kyllä lähden iskareita vaihtamaan. Eikö siis tässä videossa me vaan katsottiin, että onko paljon damakea autossa. Sitähän nyt ei näytä olevan. Mitä nyt, että kaksi pientä palasta puuttuu. Sille ei voida ainakaan. Ei ollut toisessa autossakaan tällaisia. Tuossa on tuosta varausautosta. Tarkinnut. Nuo uupuvat, nämä pienet toiselta puolelta. Tässä käy tälleen näin. Sitten tulee tuolta tarpeeksi kauan kun ajaa, niin nyt se on ulkona ihan koko paska. Läppu tiedä, miten se on toiselta puolelta sitten lähtee. Kyllä ne yli tarpeeksi tiukassa. Liikkuuko ne tolloin enemmän?
Tarvitsisi sen verran osumaan tuo etupää. No, en voida silleen moittaa, mutta tosiaan minkä katsoisi Instagramin jostain. Minkä katsoisi, se on varmaan tuolla perällä, jos mä oon sen tehnyt. Jos en oo tehnyt, niin voi. Sitten näitä kuvia. Kattellaan ensi videossa. Morjes!